Häh! Loistavan aikaa otin kameran esiin. Kello sanoi juuri, että... Ja se tarkoittaa sitä, että... Piti ottaa uunista nääveke. Mä otin ne tossa aiemmin itse asiassa, kuten huomaatte. Eli... On perjantai saada tälle safkaa. Joku varmaan ei tehnytkin. Eli hei, siinä on ihan vaan tortillaa rullalla. Täytteenä jauhelihaa, mausteita, papuja, vähän vihannessekotusta. Sidney-papuja siis. Vähän salsaakeleettisiä maun takia. Rullalle, juustorasta päälle uuniin. Just, se on siinä. Tää ruokahan on erinomainen siinä mielessä, että se on epäterveellistä. Mut hei, se on myös loistava eväsruoka. Siitä voi napata yhden eväsrasia ja syödä sillä. Ja tossa on 8 noita nytte. Tykkää, kun juustoraste on tolleen vähän niinku tummunut tuon päälle. Se on just parasta silloin. Sisällä se on vielä vähän sellaista niinku sulaa. Mahtavaa. Se on perjantai tosiaan taas. Vielä ei oo mitään korkattu, ei mitään. Tuli kauhean jana, niin sattuneesta syystä tällaisia juomia jo aika paljon jääkaapissa, niin otin tollasen. Iltapalamieshän se ystävällisesti jo arvioi tossa, kattokaa hänen kanavaansa YouTubessa. Iltapalamies on hieno kaveri. Se on ihan jees. Se maistuu limulla. Ja nyt se pitää minut pirteänä, koska voin pelata tänään myöhään, koska on perjantai. Pelaamisesta puheelle joo, mä tiedän siis, ellei nuoren kuin hetken paras peli, mutta tota... En mä tiedä, mä otan suuresta rakastunut. Mä sain Rock Band 3 nytten. Tossa... Tilasin play.comista 16,5 €. Ja nyt sitä on soitellut. On hauskata muovikitaran kanssa pelleillä. Ja sit mihinkään pääse. Hyviä biisejä on ollut. Suosittelen lämpimästi muun muassa Jay Gales Bandin Centerfold biisiä. Eli niitä rupeen kohta rokkailemaan. Itseasiassa varmaan ihan justiin nyt. Vetän sen vaikka tosta tollasen yhden ja sitten menen pelailemaan. Rouva tulee kotiin vähän myöhemmin. Niin on aikaa olla ilman housuja ja soitella muovikitaraa. Kuulostaa luksukselta. Kuva näyttää jännittävältä. Sellaista. Hyvä meininki. Villiä on. Kiitos uusille tilaajille, joita kanavalla on tullut. Terveisiä kaikille suomi-tubettajille. Sellaista. Huhha hillu. Perjantailla on Ed Schizo.